Joo, tässä taas. Nyt on tullut vakava tilanne. Energiakriisi uhkaa kuulemma myös oluen tuotantoa, koska energiakriisi vaikuttaa hiilidioksidin saatavuuteen. Ja hiilidioksidihan yleensä syntyy lannoitetuotannon sivutuotteena, josta se kerätään, puhdistetaan ja käytetään muuhun tarkoitukseen. Ja hiilidioksidia käytetään hiilihapollisissa juomissa, kuten limonadeissa, oluessa ja joissain viineissä. Eli nyt on hirveä tilanne. Olut voi tulla kallistua sinänsä. Eli tässä on nyt vakava tilanne, koska enää ei sitä saunakalliaa tai muuta terassijuomaa saakaan sinänsä, koska tässä tulee pieniä ongelmia sinänsä. No, tässä on kyllä muitakin sinänsä, koska eri teollisuuden alat tarvitsee laboratorioissa ja muissa vastaavissa. Ja sitähän hiilidioksidia käytetään myös teurastamoissa tuotantoeläinen tainnuttamiseen. Ja jossain vaiheessa nämä energiakustannukset on saanut nämä ammoniakkitehtaat, jotka tekee hiilidioksidia tai muita, niin no, ne on joutunut sulkemaan. Tämä maailman suurin lannotevalmistaja, toi norjalainen Jar, ilmoittanut, että vähän joutunut rajoittamaan tässä vaiheessa. Eli energiakustannukset vaikuttaa aika moneen asiaan. Juomateollisuus on yksi niistä. Eli kun resursseista ja energiasta on pulaa, no, hinnat nousee. Tämä on niin kuin monitahoinen isku, tämä energiapula ynnä muita vastaavaa, joka kertautuu sitten, kun se energiapula osuu teollisuuden tuotantoihin, jotka joudutaan ajamaan alas. Ja joissakin niin kuin sivutuotteina on tehty jotain tärkeitäkin tuotetta, joka menee toisen teollisuuden palvelukseen. Tässä tapauksessa hiilidioksidi. Ja kun siitä alkaa tulla pulaa, niin se rupeaa heijastumaan yhä enemmän ja enemmän niin kuin yhteiskuntaa. Tässä tapauksessa, niin kuin, no, olut on kai sinänsä, että tässä vaiheessa ei saada niin hirmuisesti sitä myyntiin sinänsä. No, miten käy, kun jostain tuotteesta tulee pulaa? No, korvaavia tuotteita alkaa yleistyä, ja joissain tapauksessa ihmiset rupeaa itse tekemään kaikenlaista, ja sehän on hemmetin hyvä juttu sinänsä. Sitä tulee juttua, miten Venäjällä niin kuin nostettiin alkoholihintaa, niin ihmiset rupeaa tekemään kotipolttosta sinänsä, ja niitä rupesi kuolemaan sen takia, joten ne joutuu alentamaan hinnan uudestaan, että ihmisiä kuolisi vähemmän ja tärvelisi terveyttää vähemmän. Joo, aika hienosti menee tämänkin. Mutta enemmän mua vaivaa siinä, että lannotevalmistajat ja muut joutuu pulaa sinänsä. Varsinkin nyt, kun maanviljelys on vähän kuivuuden ja muiden takia hemmetimoisissa ongelmissa. Eli monitahoinen isku, joka tuntuu maailmantaloudessa ja monessa yhteiskunnan eri tekijässä merkittävästi. Ja teollisuuteen osuva isku energian takia, niin kuin sanoin, no, meillä alkaa tulla pulaa eri aineista, joita me tarvitaan, jota tarvitaan nykyaikaisen yhteiskunnan ylläpitämiseen. No, katsotaan, miten tämä tilanne pahenee, koska aina se voi mennä pahemmaksi. No, en tiedä, eikä kansa raitistuisi. No, siihen mä en kyllä usko sekuntia, eikä luultavasti ne ihmiset tekee vaan niitä korvaavia tuotteitaan sinänsä. Tässä kaikki. Jatkoja.